hyviä päiviä. Tuo toimii niin aamulla, päivällä, illalla kuin yöllä. Miksi? Koska se on keksitty Savossa. Tämä on Kalpa TV ja nyt asiaa. Liiga-avaus on aina odotettu, mutta nyt luvassa on sellainen show, että mökille kannattaa lähteä vasta viikon päästä. Ennennäkemätön show. Luvassa on muun muassa jäällä esiintyvää Turmion kätilöt, joukkue esitellään pelaaja kerrallaan, Maamme laulu, Vibes Dancers, 360 kamera, someseinä ja liput istumaan alkaen vain 14 euroa. Kiitos kun pääsit tulemaan Kalpan kotiottelijoiden DJ Jukka Koskinen. Kiitos. Kevään playoffeissa tunnelma oli loistava ja sitä kehuivat kaikki. Voiko nyt odottaa jo etisemaa? No kyllä keväällä oli aivan mahtava tunnelma jäähallissa ja kyllä tällä kaudella laitetaan Niinalla tanssimaan ja soimaan. Milloin kätilöt esiintyy? Kätilöt esiintyy alkusuon aikana ennen joukkueen jäälle tuloa ja esittävät kappaleen Verkko heilu. Joukkue tulee jäälle pelaa kerrallaan. Onko tässä jotain uutta? No, joukkue tulee Lediportista ja tässä Lediportissa aina pelaajan siitä jäälle astuessa niin pelaajasta tuodaan kuvaa ja pelaajasta erilaista materiaalia sitten ledien muodossa. Web Dancers ja 360 kamera nostavat shown Kuopiossa aivan uudelle tasolle. Missä Web Dancers tulee esiintymään otteluiden aikana? Tanssijat esiintyy mustan verkosto edessä jään tasolle rakennetulla isolla lavalla ja ympäri Data Group Arena. Mikä on 360 kamera? No, näitä kameroita on kaksi asetettu tuonne jäähallin kattoon ja niillä voidaan poimia jokainen halliin saapunut katsoja kuutiolla pelin aikana. Entä jälleen yksi uutuus, someseinä? Someseinä mahdollistaa jokaisen teistä pääsyn kuutiolle ottelun aikana Instagramin ja Twitterin kautta hashtagillä Kalpa ja hashtag Kalpa Kuopio. Kiitos. Kiitoksia. Kalpan pelitapa on kehuttu liikan viihdyttävämmäksi ja tulevalla kaudella syytä saapua kotiotteluun on entistä enemmän. Yksi niistä on yleisöä viihdyttämään saapuva tanssiryhmä Vibes Dancers. He eivät ole tyttöjä, eivät cheerleadereitä, vaan naisia ja tanssijoita. Kiitos kun pääsit tulemaan Vibes Dancers-tanssia, Henna Tuomainen. Kiitos. Ensimmäinen kysymys, mistä Vibes Dancers sai alkunsa? No, Vibes Dancers sai alkunsa siitä, kun meillä oli Fressillä koe-esiintyminen ja sieltä sitten elokuussa ruvettiin reenailemaan yhdessä. Kuinka monta teitä tällä hetkellä on? Meillä on tällä hetkellä 11 tanssia. Mitenkä paljon te harjoittelette? Meillä on viikoittain 2-3 kertaa treeniä ja yksi treeni saattaa kestää 2-3 tuntia. Ollaan 2 kertaa käyty tällä hallillakin treenailleen. Muutama päivä kotiavaukseen, minkälaiset ovat tunnelmat? No, tunnelmat on ihan katossa, että fiilikset on korkealla ja odotukset korkealla, että ihan mielenkiinnolla lähdetään katsomaan, miten se eka peli sujuu. Kiitos. Kiitos.